No niin, sillä lailla. Joo, meni akku meni. Tää on kivassa paikassa tää akku. Tonne ei ihan kovin helposti pääse. Pitää purkaa muutama tavara edestä ennen kuin tonne pääsee. On kyllä semmonen Veijo veistää, ketä on ton akun paikan keksinyt. Huhhuh. Oo siis oikeesti, mä en ymmärrä mikä järki. Tuskin tässä autossa ton painopisteen takia se akku on tuolla. On kyllä oikeesti pistetty tuo akku semmoiseen paikkaan. Kyllä pata palaa jumiin. No ei mulla muuta. Näihin kuviin. Epäasiallisiin tunnelmiin täältä tähän.